Et sillä Viron hamppusadolla, minkä sä saat? Tätä kasvatetaan kuidun, öljyn ja bioenergian raaka-aineeksi sekä mahdollisen lääkkeen raaka-aineeksi, mutta tietenkin sitten pitoisuudet ovat sen verran alhaiset kokonaismassassa, että tätä ei laittomaan käyttöön oikeastaan pysty käyttämään ilman hyvin suuria toimenpiteitä. Tarvitaan teolliset prosessit siihen konsentrointiin ja siinä vaiheessa, kun sitä on aikomus lähteä tekemään, niin sitten on asianmukaiset luvat siihen. Millä sä rahoitat tämän kaiken? Ei se ihan ilmasta ole kasvattaa sitä siellä. Keräsin tähän projektiin tietyn tämmöisen rahaston, joka nyt on sitten loppunut kyllä. Voitko kertoa vähän tarkemmin, että minkälainen rahasto se on? Minulla oli muutaman 1000 euron tämmöinen resurssi siihen ja se on nyt sitten loppunut, mutta toisaalta yhteiskunnallehan tästä nyt on tullut jo luotettavan tiedon mukaan yli 1 000 000 euron kulut tutkintojen muodossa. Entäs EU? Miten EU tukee ja tukeeko EU Euroopan hampunviljelyä? unioni kannustaa ja tukee hampunviljelyä, mutta se lähinnä tapahtuu tähän pelkkään kuitutuotantoon. Ja öljyhampun siementen tuotanto on hyvin vaikeaa tämän EUn tukirajan mukaisesti, että se on laitettu hyvin alas 0,2 ja sitten täällä meillä pohjoisissa olosuhteissa on hyvin vaikea edes saavuttaa tätä rajaa. Saati jos tuottaisin sitten lääkkeen raaka-ainetta, niin pitoisuudet tietysti olisi tuotannollisestikin hyvä olla hieman korkeammat. Sä oot sanonut, että sä protestoit tällä kansalaistottelemattomuudella nykyistä lainsäädäntöä. Eli mihin sä siis ihan pohjimmaltaan pyrit tällä omalla hampun viljelylläsi? Pyrin omalla esimerkilläni tuomaan esille tämän nykyisen lainsäädännön soveltamisen hankaluudet. Eli pääsääntöisesti poliisi kannabisviljelmiä tai peltoja tai kasvattamoita tavatessaan lähtee lähtökohtaisesti aina epäilemään kasvattajaa huumausainerikoksesta tai riippuen kasvatettavien kasvien määrästä törkeästä huumausainerikoksesta. Ja tämän olen nyt tuonutkin esille, että minuahan pidettiin muun muassa 31 vuorokautta heti ensimmäisellä kasvatuskerralla vangittuna. Ja tämä osoitti sen, että kun poliisi tutki tätä törkeänä huumausainerikoksena, niin tässä ei heillä ollut muuta näkemystä asiaa. Että hampun kasvattajalla voi olla myös muita motiiveja. Sä oot todennut jossakin, että tai oikeastaan ehdottanut ihan vakavissa, että hampusta pitäisi tehdä uusi vientituote Suomelle ja voisi heittää vaikka, että hampusta uusi Nokia. No näinpä olen sanonut, kyllä pitää ja hampusta ratkaisu lamaan. Kerro tästä vähän enemmän, miten se tapahtuisi? Jos katsomme historiaan, niin oikeastaan kaikki sivistys ja hyvinvointi on tuhansien vuosien aikana perustunut hampulle. Ne ihmisyhteisöt, jotka ovat kaikki sivistystä, puhutko nyt Suomesta? No kansainvälisesti ympäri maailman merenkäynti, kaupankäynti, jopa kangas- ja kutomoteollisuus olivat merkittävä alku teolliselle vallankumoukselle. Ja tunnetummat lujimmat kankaat ovat olleet hamppukankaita. Eli sä perustelet tällä siis ikään kuin tämmöisellä talous- ja sosiaalihistorialla sitä? Kyllä, vanha konsti on aina parempi kuin bussillinen uusi, ja tämä ainakin monta kertaa näin voi olla. Mistä sä oot saanut kaiken tämän tiedon hampusta? Oletko sä lukenut siis, paitsi että sulla on tämä perimä tai sukusi on sitä tehnyt, ootko sä lukenut kuinka paljon? Olen pyrkinyt keräämään kaiken saatavilla olevan tiedon, jonka pystyn omaksumaan. Olen tätä vuosituhannen vaihteesta alkaen valmistellut, että kun on sopiva hetki, niin aion tällä sitten niin sanotusti räväyttää. Ja kokenut, että jonkun pitäisi tähän asiaan puuttua, koska itse koen oman taustani ja sukuhistoriani vuoksikin, että kysymyksessä on yksi suurimmista valheista ja vääryyksistä yhteiskunnassa, joka pitäisi ehdottomasti oikaista. No mutta et voi tietysti olla ottamatta kantaa kannabiksen käyttöön nautintoaineena eli huumeena. Mitä ajattelet siitä? Ajattelen sitä, että voitaisiin tavallaan tuoda tämmöinen korvaushoito suurempia haittoja aiheuttaville päihteille. Ja olen saanutkin kymmenittäin yhteydenottoja, joissa ihmiset ovat kertoneet saaneensa kannabiksesta avun pahempiin päihderiippuvuuksiin. Ja jos Euroopan unioni on tutkinut, että tämä on päihteenäkin käytettynä lievempi haittainen kuin esimerkiksi alkoholi- tai nikotiinitupakka, niin tässähän olisi juuri tämä korvaushoitopotentiaali silloin osoitettavissa, että käytetään kannabista esimerkiksi alkoholikorvaushoitoihin. No mitä mieltä olet sitten tämmöisestä porttiteoriasta, että kannabiksesta mennään pidemmälle ja pidemmälle? Porttiteoria on osoitettu toimimattomaksi ja siirtyisin enemmänkin tämmöisen porrasteorian kannattajaksi, että porrasportaalta voidaan mennä tavallaan joko ylös tai alaspäin ja kannabis voi olla auttajana kumpaankin suuntaan, että kannabiksen avulla voidaan myös nousta paremman elämänlaadun pariin.
Mutta toki siis, jos katsot ympärillesi tai tällä hetkellä maailmaa, niin porrasteoria kuulostaa aika kauniilta teorialta, että haluat ajatella ilmeisesti positiivisesti. Ei, olen Lakasetko sä ne ongelmat ikään kuin sitten maton alle? Objektiivinen ja kylmän laskelmoiva tässä. En koe minkäänlaisia tuntemuksia tämän asian suhteen. Eli sä rinnastat kannabiksen ja alkoholin. Miten sä vertaisit niitä? Kannabis lievähaittaisempana ja ei-maksatoksisena soveltuisi hyvin alkoholistien korvaushoidoksi. Ja tähänhän olen syyllistynytkin, että olen pienen määrän ylihuumausaineena pidettävää niin kuin pitoisuudeltaan omaa kannabista antanut sitten siinä kasvatusalueeni läheisyydessä olevan tämmöisen päihdepuolen potilaille olen sitten pienen määrän luovuttanut. Tästähän minulle pieni tuomio kuuluisikin 375 kannabisgramman luovuttamisesta. Sä tunnustit sen nyt tässä. Kyllä, mä olen sen kertonut jo aikaisemmin. Okei. Mikä on sun teorias lyhyesti tähän loppuun vielä, että miksi kannabiksen yksityiskäyttö on meillä Suomessa kielletty? Ehkä se on tämä demonisointi ja sitten tässähän on poliittiset perusteet on tuotu monta kertaa esille ja sitten tämmöinen hieman epämääräisin tavallaan perustein toteutettu kieltolaki, jonka oli kolikkoarpa ratkaissut vuonna 1972, kun tämä nyt oli. Ja siinähän ei ole täyskieltoa saavutettu. Että siellä näkisin, että sillä on tämmöisiä niin kuin poliittisia perusteita ja siinä on kilpaileva teollisuus, petrokemian teollisuus, muoviteollisuus, tämmöiset asiat voi olla takana. Näin totesi Timo. Ja nyt me mennään mainoskatkolle ja kohta tuohon toiseen tuoliin istahtaa huumeita vastustava Jukka Riipinen. Nähdään ihan kohta. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen, jossa tänä iltana puhumme hampusta ja kannabiksen laillistamisesta Suomessa. Te katsojat voitte ottaa osaa tähän meidän keskusteluun lähettämällä tekstiviestejä ja twiittejä ruudussa näkyviin numeroihin. Kysymyksiä, kommentteja, omia kokemuksia ja tuntemuksia. Me palaamme niihin teidän viesteihin sitten ohjelman loppupuolella. Ja tässä vaiheessa tervetuloa Irti huumeista ry:n toiminnanjohtaja Jukka Riipinen. Hyvä, Anja, meni oikein. Kiitos. Nyt meni oikein. Kerrotko tämän tuomasi tuolin tarinan ihan alkuun? No tämä tarina on sellainen, että tämä oli lähin ulko-ovea, nimittäin olisin halunnut tuoda lempituolin, joka on semmoinen iso punainen natutsi, josta saa jalat näin, mutta kun se olisi pitänyt tuoda yläkerran ikkunasta nosturilla, niin tietysti taisi loppua rahat, joten otin tämän sitten mukaan. Miksi se olisi ollut lempituoli? Siinä on mukava istua, mä vietän siinä varmaan 3 tuntia päivässä aikaa. Siinä on mukava olla, siinä on hyvä tuki ja siinä rentoutuu. Mitä sä ajattelit, kun kuuntelit äsken hampuviljelijä Timo Haaran puheita tässä? Siinä oli paljon asiaa ja sitten tietysti jotakin sellaisia asioita liittyen kannabikseen, jotka meillä yhdistyksessä jokapäiväisenä murheena näkyvät perheissä ja vanhempien ja myöskin huumeriippuvuuteen sairastumassa olevien tai jo sairastuneiden näkövinkkelistä. Eli sä katselet asiaa vähän toiselta puolelta. Minä katselen ja perhettä. Järjestö, jossa sä siis toimit, on Irti huumeista ry. Ja senhän perustivat lastensa huumeiden käytöstä huolestuneet vanhemmat jo 25 vuotta sitten. 84 eli 27. 27 vuotta sitten. Joo. Mikä sinut sai lähtemään mukaan tähän? Aikanaan 90-luvulla, kun hain apua itselleni tähän huumeriippuvuuteen, siihen ymmärrykseen, niin Irti huumeista ry oli ainoa paikka, jossa tämä riippuvuus todella ymmärrettiin. Silloin mä tutkin joka ikisen tutkimuksen läpi, mulla oli hätä ja joka ikisessä tutkimuksessa todettiin, että kannabis ei aiheuta riippuvuutta, se on täysin vaaraton käyttäjälleen, ei aiheuta mielenterveysongelmia ja kun mä selkeästi näin, että tämä ei ole totta. Anteeksi, niin, mä tässä kysyn vielä, että haitko itsellesi, voinko täsmentää vai läheisellesi? No sillä nyt ei kovin paljon ole merkitystä, että läheinen tai en itselleni hakenut. Okay. Ja silloin Irti huumeista ry nimenomaan kokemusperäisen ymmärryksen ja osaamisen kautta pelasti minut elämälle ja sen takia mä nyt olen myös tässä. Eli silloin oli paljon vaikeampi löytää tietoa, tukea?
Kyllä, ne tutkimukset, joihin ilmeisesti Timokin tuossa viittasi, niin nehän pääsääntöisesti kertovat, että ei tästä ole mitään haittaa tästä kannabiksesta. Ja kuitenkin selkeästi oli näköpiirissä, että näin ei ole, niin jossain